Moikka vaan kaikille! Tänään jatkuu taas Speedball-videot ja tänään mä latasin tämmösen maalaiselämää-aiheisen talon galleriasta. Eli tänään tulee taas vähän tämmöstä maalaiselämää, sisustustyyliä ja mä en hirveästi vaihda täältä mitään tapetteita, mä vaihan vaan noiden samojen tapetteiden niin kuin väriteemaa. Mutta tän on tehnyt siis vaahtokarkki jee, eli kiitos sulle tästä talosta. Tos itseasiassa näkyy, että miltä tää talo näytti niin kuin oikeesti, että se mä latasin tän sit vaan sisustamaan. Mattomana, ja mä periaatteessa tuossa loppupuolella mä unohdin, että miltä tää niinku näytti ulkoa, niin sitten mä tein tänne myös pihaa, niin tää näyttää sitten vähän erilaisemmalta. Mutta jos teitä kiinnostaa nähdä tää talo silleen tän vahtokarkin sisustamana, niin käykää ihmeessä latailee. Mä katoin sitäkin ja sain siitä vähän inspiraatiota ja se näytti mun mielestä tosi hienolta myös. Eli jos kiinnostaa, niin ladatkaa se ja sitten voitte myös lataa tänne, jos te tykkäätte tämän lopputuloksesta. Mutta tässä mä teen ensin meille eteisen ja eteisessä on ihan perus tommonen lipasto ja sit mä nostin siihen tommosen jonkun random matkalaukkukirja kokoelman vai mikä ikinä toi nyt onkaan, joku sisustuselementti ja siinä vähän pyörittelin sitä ja sitten mä meinasin laittaa aluksi siis tai mä laitoin tohon naulakoon ja sitten mä meinasin laittaa tohon noita kenkiä alle, mut siis mä tajusin, että tossa on tommonen mukava tyhjä tila ja sit mä päätin testata tehdä itseasiassa tämmöstä, mitä mä en oo tehnyt. Joo, tässä mä itseasiassa käytän unelmakotilisäriä, koska unelmakotilisäristä on tullut näitä yksittäisiä kenkiä, niin pystyy tehdä tämmösiä vähän erinäköisiä kenkähyllyitä ja tällä. Niin mä tein tähän kaksi tämmöistä tasoa ja sitten mä laitoin siihen niinku kenkiä. Mun mielestä toi näyttää kivemmalta ja toi näyttää sille erilaisemmalta mitä yleensä, koska yleensä aina mun kenkätelineet on se yksi kenkäteline. Että täytyy katsoa, jos pystyy tehdä vähän erinäköisiä div-juttuja myös. Mutta joo, sit tohon tulee vaan joku tommonen random kori ja sit mä laitoin tähän vaan jotain, mä en edes tiedä miksi mä laitoin tohon tommosen, mut jotain tilpehööriä. Sitten unelmakodista mä käytin itseasiassa näitä verhoja. Ja mä laitoin näitä tänne joka puolelle. Mä vaihoin tästä vaan värisävyn vähän tämmöiseksi vihertävämmäksi. Ja tätä tulee nyt joka puolelle. Ja sitten tonne tulee oliko toi nyt joku lyyräviikuna vai mikä toi kasvi nyt ikinä olikaan. Mutta toi on hieno. Ja sitten mä käytän tää muraattikasvia. Aika moni on kysynyt, että mistä lisäristöön muraattikasvi tulee. Niin se tulee siitä yliluonnollista kamaa lisäristys, mä oikein muistan. Mutta toi on ihan niinku lemppari. Mä laitan sitä ihan sikapaljon aina mun taloihin. Ja sitten makuuhuoneeseen ja tänne tulee tommonen sänky. Mä itse asiassa vaihan ton sängyn loppupuolella. Ja mä päätin, että mä laitan tänne myös taaperon sängyn, koska se kuka oli tehnyt tän talon, niin täällä oli myös taaperon sänky. Niin päätin, että mä vähän matkin ja teen silleen, että täällä asuu niin kuin kaksi vanhempaa tai yksi ja sitten taapero. Ja makuuhuone on aika pieni, mutta sinne mahtui sopivasti kuitenkin taaperon sänky ja taaperon lelut. Ja sit mä päätin laittaa tähän parit tämmöiset matot tolleen päällekkäin. Tämä mielestä näytti ihan hienoa, kun laittaa silleen mattoja tolleen päällekkäin. Ja mä jotenkin halusin, että täällä on enemmän niinku lastenhuoneen vibaa tässä huoneessa. Tai silleen, että koska nämä jakaa tämän huoneen, niin mä halusin, että tämä myös näyttää silleen, niinku, että täällä lapsi tykkää leikkiä. Ja sitten taas tota kasvia. Toi nyt oikeasti, mä käytän aina nyt tota kasvia. Ja sitten tätä yliluonnollista kamaa, lisärin muraattia, mutta koska ne on parhaimmat. Ja sitten mä käytän näppärässä neulontakamaasta on tullut noita toisia amppeleita, mutta mä tosi usein käytän näitä roikkuvia kasveja oikeasti. Mitä mun sisustukset oli silloin, kun ei ollut noita tommosia roikkuvia kasveja? Mä muistan, mä silloin aina haaveilin, että voi kun olisi jotain roikkuvia kasveja. Mut joo. Sitten tänne makkariin tulee vielä tollanen taulu ja sit mä löysin tämmöisen joku random värikkään taulun, niin laitoin ton kanssa tohon. Mun mielestä se vaan jotenkin sopii, kun tuolla on tommoista vihreätä lattialla ja jotenkin en mä tiedä, ei tosta ollut, siis se on vihreätä, en mä tiedä. Mut mun mielestä ei sopi vaan tohon ihan hyvin. Tohon tuli joku random peili ja tässä, mä en tiedä, mä en jotenkin hirveän tyytyväinen ollut tähän makkariin. Mä mietin tosi kauan, että mitä mä niinku laitan tänne, että tässä oli hirveet säätöä, mut tohon mä päätin laittaa ton tuolin ja sit mä nostin niinku siihen ton kasvin. Mä käytän tota aika paljon tässä talossa. Että toi vähän niinku kukkajalusta tai tommonen, mutta mun mielestä toi on vaan tosi nätin näköinen. Sitten mä laitoin ton nallen pienennettynä tonne taaperon sänkyyn ja sit mä päätin, että mä laitan siihen kaksi muutakin tommosta unilelua, eli jotain pikkunalleja vaan. Ja toikin näyttää niin kivalta. Mä en tiedä, mun mielestä simit kuitenkin pääsee tohon. Mä en oo ihan sata varma, mutta mun mielestä pääsee. Ja sit mä siirsin vähän noit tossa noin. Ja vähän tämmöstä pientä säätöä, koska niin ahdas makuuhuone, mutta
sit siirrytään vessaan. Ja vessastakin mä katsoin vähän mallia siitä, että miten tää oli tehty. Eli tai silleen, että siinä oli lavuori vessanpönttö ja sitten kylpyamme, niin mä päätin, että mä laitan itsekin kylpyammeen tänne. Että mä periaatteessa, kun tässä on taapero, niin tarvii kylpyammeen, mutta nykyään kuulemma Simsissä, että vaikka sulla on taapero, niin sä voit niin kuin pestä sen tosta ihan niin kuin hanassakin, joka on aika hyvä. Mutta kuitenkin laitoin tänne kylpyammeen. Mä tykkään tosta unelmakodin kylpyammeesta, se on jotenkin niin hieno näköinen. Sitten tänne vähän kasveja. Mä tunken tän taas täyteen kasveja tän talon, mutta kun en mä tiedä, mun mielestä nämä talot näyttää vaan niin hienoilta, kun tänne tunkee paljon kasveja. Ja tuohon tulee ikkunalauta, tuohon toisellekin puolelle itse asiassa tulee samanlainen, mutta tähän ikkunalaudan päälle mä päätin, että mä laitan itse asiassa ekoelämäästä tän yhden kasvin. Mielestä oli hieno. Ja sitten mitäköhän muuta mä laitoin tuohon. Joo, mä laitan tämmösen niinku shampoo korin, mikä tää onkaan. Sitten mä laitoin tostakin. Kyllä mä oikeastaan aika paljon käytän tässä eri lisäreitä, että kun mä laitan tän galleriaan, niin se varmaan näyttää, että tässä olisi käytetty jotain miljoonaa lisäosaa, vaikka mä oon käyttänyt jotain ehkä yksittäisiä tavaroita. Mutta joo, sitten mä laitan tänne valon, ja tässä mä käytin kissat ja koirat lisäriä. Hyvä, mä olin ollut silleen, joo, en mä käytä tässä paljon eri lisäreitä. Mä vähän unohdin jo, mitä kaikkea mä tässä lisäilin tänne. Mutta joo, sit siihen tulee tommonen lyhty, toikin oli eri lisäristä. En mä tiedä, nää on vaan niin hienoja. Ja tähän mä päätin laittaa, siis mä en tiedä miksi, mutta mulla tuli vaan mieleen, että mä haluan tähän tämmösiä, niinku, no mitä, onks nää niinku jouluvaloja, sisustusvaloja, vitsi oli vaikea sanoa. Joo, niin halusin näitä valoja tähän ja sit mä vaihoin sit kans jossain vaiheessa ton seinän tapettia. Ja joo, mä oon siis herännyt vasta, että älkää ihmetelkö, jos mä sekoilen mun sanoissa, kun vaan tätä voiceoveria. Näin mä vois sanoa, että on aamu, kello on 12:30, mä heräsin niinku vähän vaille 12 tai jotain, että hyvä unirytmi taas vaihteeksi. Mut joo, sit tohon tulee vähän kasveja ikkunalaudalle. Mä sit ois oppit, että tohon tulee niinku, mä käytän tosi usein muuten näitä kahta kasvia. En mä tiedä, noin peruspelistä tosi nätin näköisiä, mutta tosta mä vaihdan vaan noin vihreäksi, ja sit mä laitoin tohon pyyhkeen, ja sit mä laitoin ton kasvin tohon pyyhkeen päälle. Sitten tohon kanssa tuli toi tommonen jakkara, ja sen päälle toi lyhty, en mä tiedä, toi on vaan niin hieno. Ja sitten siirrytäänkin luultavasti seuraavaan huoneeseen, eli olkkariin. Ja olkkarissa mä käytin unelmakotisohvaa, mä yritin tehdä tähän jotain divaaniratkaisua, mutta tää olkkari oli niin pieni, että tähän ei mahtunut oikeastaan mitään divaania, joten laitoin sitten divanin paloja tohon noin, ja sit divanissa ei myös tommosen nojatuoliversion, niin toi oli ihan kiva. Sitten meidän tämä TV, tai ei tähän TV-taso, vaan olohuoneen pöytä, ja menisin laittaa siis ton, mut sit mä löysin, oliks toi nyt joku jukupöytä vai mikä toi oli, niin päätin laittaa sen. Sitten TV-tasoksi vähän tämmönen, mä aika usein itse asiassa käytän tuota TV-tasoa, et mä en tiedä, et oisko toi ehkä sittenkään sopinut tohon niin hyvin, mutta mä nyt laitoin sen ja se on siinä ja pysyy. Tähän mä päätin laittaa sit kirjahyllyn, koska mä käytin samanlaista lipastoa tuossa eteisessä, niin vähän matchaa silleen, että tuohon tulee tommonen samantapainen hylly. Sitten vähän kasveja tänne joka puolelle. Ja sit mä päätin laittaa tänne kans lampun. Tuohon väliin sopi sopivasti tämmönen peruspelilampu mun mielestä. Joo, mä laitoin siis tänne. Alussa testasin vähän noit toisiin, mutta päätin sit laittaa ton lampun tohon. Sitten vähän kasveja tuohon hyllylle. Mun mielestä noi sopii tuohon, että vähän silleen saa tosta erinäköisen, kun tunkee sinne tavaroita. Eli päälle tulee tommonen kasvi. Sitten mä päätin, että mä laitan tuohon jotain kirjoja, niin mä löysin peruspelistä jotain kirjoja, kohta näkyy, eli tämmöset. Ja toi yksi kasvi oli vähän liian iso, niin pienensin sitten sitä. Mutta joo, mun mielestä näyttää hienolta, että tossa hyllyssä on jotain muutakin kuin noi perusjutut, mitä siinä on. Ja sitten vaihdetaan toi tapetti tommoseksi tummemmaksi. Mä en vaihtanut tässä siis ollenkaan niin kuin noiden tapettejen niin kuin ulkomuotoa, tai siis niin kuin mä en vaihtanut niitä erilaiseksi, että mä vaihoin ainoastaan vaan värejä noista tapeteista, ja mun mielestä ihan kiva, että välillä, että mä en vaiha ollenkaan noit silleen, kun joskus mä vaihan ihan hirveästi tapetteja, mutta tässä näin jotenkin mä siis niin hyvin tänne, ja näytti jo aluksi tosi hyvältä, ja sopi jotenkin tähän sisustusteemaankin, mitä mä tässä tein, ja joo, mä vähän nostin noita ikkunoita,
Ja tämä talon tekijä oli siis tehnyt samalla lailla tälleen nämä keittiön tasot, eli laittanut tähän niinku, no mun mielestä ne ei mennyt ihan tuonne päätyyn saakka, mutta mä päätin soveltaa ja laittaa myös noin tolleen. Sitten tähän tulee jääkaappi, ja siinä oli siinä itse asiassa siinä vaahtokarkin tekemässä talossa niin ruokapöytä tuossa niinku tasoja vasten, mutta ja sitten tuossa takan taisi olla takkaa tai jotain, mutta mä sain tuon ruokapöydän mahdottua silleen, että mä tein tähän itse asiassa niinku saarekkeen, niin se sitten näyttää ihan kivolta. Ja tänne tulee nyt ihan perus nää, mitä tarvii keittiössä ja sitten yläkaapista. Mä harmittaa ihan sikan näissä yläkaapista se, että niin kuin näkyy, niin mä edun laittaa tuohon 2 kertaa ton yhden. Niin kun tossa on tommonen joku pinkki tavara, mä en tiedä mikä se on, joku tommonen en mä tiedä, joku teepurkki tai joku keksipurkki, en tiedä, mutta näyttää tyhmältä, kun joutuu laittaa samaa pinkkiä niin kuin tasoa, tai silleen niin kuin, että niillä on joka noissa tommonen identtinen sama kuppi tai tommonen purkki, ja sitten noi vitsin noi jotkut munakupit vai mitä noi on. Onko se sanotaanko niitä munakupeiksi? Vitsi, toi nyt kuulostaa tyhmältä. Mun mielestä joo, sanotaan. Mut siis noi näyttää semmosilta, mihin laitetaan kananmuna. Mut joo, sitten ne kuumasta keittiökamasta pienennän näitä leikkuualustoja, laitan niitä tohon. Sit mä laitoin tonne yhden kasvin, kun mä häiritsin toi, että ne näyttää niin identtisiltä. Sitten vähän debug-itemeitä, eli tommosta jotain kattilaa. Ja sitten noita leikkuualustahommia ja sitten vähän mukeja tonne noita laseja ja sitten yksi kahvikuppi tulee kohta siihen. Ja joo, mä en tiedä, mutta mun mielestä näyttää hienolta, kun laittaa vähän debug-juttuja. Sitten mä laitoin tohon noin saarekkeet. Eli ei tule ole erillistä ruokapöytää, vaan tähän saarekkeeseen saa sitten noin baarijakkarat, niin siinä voi sitten syödä. Eli tälleen säästää aika hyvin tilaa periaatteessa, koska sitten toi on niinku samaan aikaan myös työskentelytilaa, kun tekee ruokaa, mutta sitten samaan aikaan sushimit voi sitten syödä tossa myös. Eli täällä on aika paljon tätä työskentelytilaa kuitenkin, mutta mä laitan tonne kohta itse asiassa mikron. Sitten mä päätin, että mä laitan tänne lapselle syöttötuoliin. Mä aika harvoin, jos mä niinku itse pelaan, niin niinku käytän syöttötuoliin, mutta vahtokarkki oli myös laittanut tähän syöttötuoliin, niin mä päätin, että laitan itsekin, vaikka mä jotenkin inhoon syöttötuoleen yli kaiken, koska kun sä laitat sen simiin, tai siis sen taaperon siihen, niin sun sim ei niinku ota sitä lasta siitä pois heti, ja sit se vaan huutaa siinä ja sotkee ja kaikkea, niin se on kaikista helpointa, että sä vaan jääkaapista länttäät ruoan lattialle. Ja joo, ei sit oikeassa elämässä tehdä tolleen ikinä laittaa lapsen lattialle syömään. Mut joo, Sims on vähän eri, koska ne simit, ne ei vaan osaa ottaa sitä lasta ajoissa siitä ruokapöydästä pois. Ja joo, keittiöön sit kans vähän lisää kasveja. Ja sitten mä päätin, laitaks mä sen vielä. Mä en ole ihan varma, en vielä. Mut kohta mä laitan sinne vielä mikron. Ja tähän mä päätin alussa laittaa työpöydän, mut sit mä tajusin, että täällä ei oo takkaa. Niin mä pienensin takan tähän, näytti ihan hienolta. Makkarista mä vaihdoin sängyn, koska mä häiritsin ihan sika. Mun mielestä se ei vaan sopinut tonne niin hyvin. Sitten mä vaihoin tosta keittiöstä tummaksi ton seinän. Ja sit olkkariin pikkukotikamaasta toi kynttilähomma. Sit mä laitoin siihen yhden ylimääräisen kasviin. Sitten keittiöön tuli toi tommonen joku random pampaheinäkasvi. Ja nyt mä laitoin siis mikron tonne. Ja mä päätin, että mä laitan tänne myös roskikseen. Nyt rikotaan kaikkea, mitä mä yleensä en laita. Eli mä laitan tänne roskikseen. Ja pienensin siis astianpesukoneen, niin sitten tuohon tulee tommonen ns. Niinku roskiskaappitsydeemi. Ja joo, sitten tuohon tulee vaan tommonen debug-kulho, ja sitten keittiö on aika lailla valmis, ja makkarista mä jotain säädin tossa. Tänne tulee piirustuksia, koska täällä asuu taapero, niin toi oli kiva lisä, että tossa on niinku leikisti sen taaperon tekemiä juttuja, aika lahjakas kyllä, jos voisin sanoa. Mut joo, sitten tähän tulee kans vähän kasveja. Ja sitten mitäköhän mä laitan? Mä laitan tänne vaan enää jotain kasveja ja sit me mennään tekemään tää ulkopuoli tässä talossa. Eli tänne mä päätin, että mä laitan tähän siis lammen. Mun mielestä tää vaan sopi. Mä menisin laittaa tähän uimaltaan, mutta sit mä ajattelin vaan, että jos tää ois niinku oikea elämä, niin kyllähän sä voisit niinku uida sun omassa lammessa. Mut Simsissä se ei niinku
toimii, joka on vähän ärsyttävää, mutta laitan kuitenkin sinne jotain sitten ankkoja ja sursia ja jotain tämmöisiä random juttuja. Sitten mä laitan tohon ympärille vähän kiviä ja sitten mä alus menisin, että mä rajaan ton kokonaan, mutta ei mun mielestä aina tarvii rajaa kokonaan. Tuo näyttää hienolta, että laittaa vaan tonne jotain random kasveja. Sitten mä otin tonne ton puun, mikä tuolla oli etupihallakin. Ja sitten mä vaan laittelen tänne kaiken maailman näitä puskia. Ja joo, en mä tiedä. Tää näyttää kyllä tosi kivalta tää piha jo nytte. Ja tässä mä jotenkin niinku unohdin kokonaan, että tässä alkuperäisessä talossa oli se niinku, mikä se karsinahomma, mihin saa lehmiä, niin mä olin laittamassa tuohon jo semmosia niinku, istutusjuttuja, että voi niinku viljellä kaikkea, mut sit mä laitoinkin sinne sen karsinan. Mikä sen nimi on? Karsina? Ei se ole varmaan karsina nimeltä, mut joo, tohon niinku, mä laitoin noi istutusjutut, niinku ne näkyy äsken, mut sit mä poistin ne. Sit mä laitoin myös tonne kanalan. Tonhan kanalan olisi voinut laittaa tonne samaan puoleen, mut mä päätin, että mä tein sille oman aitauksen. Periaatteessa tonne pääsee nyt vaan tuolta takapihan ovesta, mutta joo, se näyttää ihan hienolta, ja sitten vaan todella paljon kasveja tänne, vähän puskii, ja sitten mä päätin, että mä laitan tuohon vielä tommoset istutuslaatikot, mutta mä laitoin tuohon istutuslaatikoihin vähän niin kuin ite vaan jotain kasveja, ja tungin tänne umpeen näitä kasveja, mutta en mä tiedä, toi vaan näyttää niin hienolta. Mun mielestä siimit pystyy siis niin kuin istuttaa tuohon myös, tai sitten nuo kasvit voi ottaa pois, jos joku nyt haluaa tällä talolla silleen pelailla. Mutta tänne ulos ei hirveästi tule enää mitään, että kohta tää on jo valmis. Yllättävän nopea itse asiassa meni tää speedboard. Mä oon tyytyväinen siihen, että Milo on tällä hetkellä makuuhuoneessa nukkumassa ja mulla on mun työhuoneen ovi kiinni, niin se ei edes tullut kaivaa tuota ovea. Eli kerrankin säästyttiin siltä, että kissat ei riehu täällä videossa. Mutta sisältä mä vaihoin vähän tuommoiset kivemmat lamput, että tulee kellertävämpää sävyä. Sitten mennäänkin rakennustilaan, tai mä esittelen tän talon teille. Okei, valmistelu näyttää siis tältä, ja mun mielestä näyttää ulko ihan superkivalta. Jos mä olisin pelitilassa, niin mä näkisin tossa noi ankat ja sursat, mutta tämän näköinen, eli ulkona on vaan tää, nyt mä voin muuta katsoa tän nimen, sen nimi on Pihatto, okay. Ja sitten täällä on tää kanankoppi, ja sitten kun mennään sisälle, niin eteinen näyttää tältä, eteisestä tuli tosi kiva, tämmönen vähän erinäköinen, ja minkä takia noi yhdet kengät tippu tosta, mä en tiedä. Okei, mä en pysty nostamaan noit kengät. Joku on jättänyt ne nyt lattialle, mutta tämän näköinen eteinen, tosi kiva mun mielestä. Sitten tässä on meidän olkkaritilaa, täälläkin on todella paljon kasveja. Kyllä toi omalla tavallaan sopii toi TV tässä tohon, että kyllähän se voisi vaihtaa siihen vähän modernimpaan. Mutta tämän näköistä, sitten mennään täältä vaikka meidän vessaan. Tää vessakin näyttää tosi tunnelmalliselta, tykkään kyllä tosi paljon tästäkin, vaikka tää on niin tämmönen ihan perus ja simppeli. Sitten mennään vaikka makkariin. Makkarista mä en tiedä, mä olisin jotenkin halunnut tänne vielä jotain. Mun mielestä ei ole niin hieno, mutta tää nyt jäi tämmöiseksi, että ei mitenkään ihmeellinen. Sitten meillä on täällä periaatteessa todella iso keittiötila, eli tuolla on noita keittiökaappeja tonne saakka, ja tuossa on niinku ton verran, ja sitten tää keittiösaarke juttu, ja sitten tässä on toi syöttötuoli, ja täältä sit pääseekin tänne kanankoppiin. Mä olin semmos kanapihattoa, mutta siis kanankoppiin tänne näin kanalaan. Mut joo, tän näköinen talo. Kommentoi alas, mitä mieltä oot. Mun mielestä tässä tuli kyllä tosi nätin näköinen. Ja muutenkin mä tykkään tosi paljon tästä talosta niinku ulkoa päin, että todella hienosti tehty. Ja joo, muista heittää peukut pystyy videolle, jos haluat nähdä lisää tämmösiä speedbullit-videoita. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!